Oikein hyvää joulua teille kaikille. Mä olen Eipi Tuuri ja tervetuloa Uudenmaiden pariin. Ja tänään kuvaillaan joulumaideita vuosimallia 2019 ja oikein hyvää joulua teille kaikille jo näin heti videon alkuun. Kello on nyt 7:50. Mä heräilin tuossa ihan varmaan 5 minuuttia sitten. Ja joulukuun kuumalia alkaa tuossa 10 minuutin päästä, niin mennään sitä kattoon. Ja puuroon on tulossa jo pikkuhiljaa, niin tässä tää jouluaamu lähtee käyntiin. Ja näytän kyllä varmaan tosi vähän sinältä, tai ei voi niinku väsytä, mutta näytän varmaan aika niinku just heränneeltä, koska oikeesti niinku herätin varmaan 5 minuuttia sitten. Tänään se vuoden paras päivä, eli joulua taas on, ja viettäkää tekin oikein kiva ja rauhallinen joulu, niin mäkin tänä vuonna kyllä taas vietän. Lähdetään katsoa, mitä tämän vuoden joulua tulee. Hyvä. Vartti 8 ja tässä on joulupukki nyt katseltu. Kohta ensimmäinen osa loppuu kohta, tuossa tulee jotain väliohjelmaa taaristen käyvästi tuossa suihkussa. Eipä se enempää, tässä on nyt ollut muutama soitto ja ihan hauskaa, kun on muutama täällä. Äiti, hyvää joulua. Sieltä äiti sanoo ja kohta puuro on valmista, mennään sitten syömään sitä perinteisesti. Ja tässä se aattaa mun menee telkkaria kattelessa ja vähän fiilistelee sitä joulua, mutta mä nyt katson tän ekan osan loppuun ja sit meen varmaan viemään suihkussa tai jotain, niin nähdään taas joskus. No niin, sitten lähdetään aamupalalle, eli syömään riisipuuroa. Done. Ja sitten otetaan koirat ja lähdetään vielä mennä lenkille, niin nähdään sitten seuraavan kerran, kun ohjaa niitä koiria sinne lenkille. No niin, tällaista mennään koirien kanssa ja taas sitten vuorostaa lumeton joulu, niin kuin huomaatte, että ei lunta juuri olekaan, paitsi tommosina pieninä kinoksina aurattu. Ja tässä on pikkusen ehkä, mutta ei ole lähellekään niin paljon kuin viime vuonna. Raikas ja tämmönen aika viileä keli. Täällä on ehkä just semmonen 1-0 astetta lämmintä ja tosi raikasta, niin mikä sen parempaa kuin tulla aattoa aamuna vähän haukkaa raitasta ilmaa, mut mä en jatkan poikien kanssa lenkkeilyä, niin näe se vaikka tossa kentällä, ellei se ole ihan hirveen kuranen, niin palataan sitten asiaan siellä. Juoksi sinne! Hyvä! Tämmönen tää siis on tää kaukolo, elikkä jääkiekon kaukolo jo. Tässä on kivasti tämmönen pikkuinen lumipeite, niin tassukki pysyy puhtaana ja mun koulu on tosiaan tuon kallion takana tuolla. Tule sinne vielä! Ihan juokse! Tässä siis tykkää näin juosta ja ei pidempää. Ääntä taas onkin ihan päästä. No niin, näin tultu ulkoota sisälle ja sit kattellaan taas joulupukin kuuma linjaa. Kello on nyt 10:15 ja tässä tää vielä jatkuu ja kynttilä palaa ja uusi loistaa. Niin mikäs sen parempaa, nyt jatkellaan tän kattomista. No niin, pipa taas päässä ja nyt on tarkoitus tosiaan perätä sänky, joka näkyy tossa ja pistää vähän muutenkin kamoja järkkään, niin näyttää huonekin taas vähän siistimmältä ja tälleen, mutta tässä on aamu mennyt sinne, että ollaan katseltu kuumalinjaa ja kävi tosiaan noiden koirin kanssa lenkiä, niin kuin huomasitte varmaan, ja on syöty suklaata ja on juteltu ja on ollut tosi hyvä tunnelma tässä aamulla, jotka ekaa joulua ollaan täällä mun äitin uudessa kämpässä, niin hyvin ainakin täysin sujunut, että nyt pitää vähän perätä sänkyä ja ajattelin sitten, että on vähän pelata vaikka pleikkaillakin tosta, niin katsotaan sitten, mitä peliä pelataan, mutta nyt pelataan se.
ehkä vähän Fortnitea ja nyt kello on kohta vartteli 11 ja tää pukin kuuminen loppuu tuossa puolelta ja sitten alkaa se klassinen lumiukko. Tässä nyt taas katsellaan tätä ja palaillaan vaikka Lidl sitten kun se lumiukko alkaa ja tää joulupukin kuuminen sitten loppuu. Niin palaillaan asiaan sitten. Ja näin tää joulupukin kuumenee sitten loppuu ja seuraavaksi alkaa sitten klassinen lumiukko. No niin, näissä jouluraavaisissa julistetaan, kello on tasan 12, eli nyt on virallisesti joulurauha julistettu siellä. Kellot kilkottaa sen merkiksi. Nyt kello on siis tasan 12. Äsken tuli tuo lumiukko, katseltiin se. Ja nyt sitten katsotaan, kun tää joulurauha tässä julistetaan, kun viime vuonna on muistanut kattoa. Tässä tulee niitä soittokunnan esityksiä sun muuta, niin niitä katsellaan tässä. Palaillaan sitten vaikka, kun ollaan vähän paremmassa vaatteessa, tai sinne asti voi olla. Hyppä hyi! No niin, nyt ollaan vaihtu juhlavaatteet ja tältä näyttää, eli pikkutakki, tää valkoinen paita. Sitten on nämä peikäväriset housut ja sitten tuolla on vyö. Löytyy vielä tuolta. Eli näillä vaatteilla tosiaan näytämme mummulle. Ja tuli tähän parvekkeelle kuvaan, kun tuo vähän semmoista melua, niin ei häiritse. Kyllä on ihan korea keli, niin kuin huomaatte. Pikkusen on niin kuin metässä lunta ja tossa on jo pieni lumikasoja, mutta niin kuin silleen, niin kuin huomaatte, niin kaikki autotiet ja parkkipaikat on ihan lumettomia. Kello on nytten jotain, onko se vartti yli vai 10:01, eli tässä ei ole enää hirveän kauaa, minne lähetään. Ja hirveet tulee kyllä suusta höyryä, mutta ei jätä sen häiritä. Mutta kohta lähdetään kohti meidän mummua ja palaillaan linjalle sitten, vaikka kun ollaan lähdössä, niin nähdään se siellä, mutta tässä vielä kerran tää mun tämän päivän asu, itse tykkään ainakin tästä, mutta lähdetään taas kohta, heippa hei! No niin, ollaan saavuttu mummulle ja nyt on kylpytakki päällä, termospullossa kokista, joten nyt lähdetään saunomaan, joten se perinteinen joulusauna täällä. Mummun yhteisissä saunatilassa on tuo alhaalla, on meidän baari ja sitten siskon meidän kanssa sinne saunomaan, joten tästä tulee hyvä, mutta nähdään sitten sen saunan jälkeen. No niin, täällä ollaan mummulla ja nyt on käyty joulusaunassa ja oli ihan hyvät löydöt kyllä. Jos vähän naamasta huomaatte, niin on kyllä ihan punainen, koska mun ihan kuivuu aika helposti. Kello on nytten jotain 9 tai 8:30. En tiedä, kyllä yhtään meillä aletaan syömään, mutta tos vielä kyllä, jos siis jottelakaan kaikki valmista, niin jos varmaan vielä tunnin verran menet, aletaan syömään. Ja tuohon on kanttu vähän niitä lahjoja tuohon olohuoneeseen, niin voisin näyttää, että paljon niitä on ja niitä tulee varmaan siellä vielä vähän lisääkin, mutta voisin olla vaikka näyttää sitten niitä lahjoja. Let it snow, let it snow. Lähdetään syömään sitä aijetta seuraavaa taas kerran vuodessa, ellei sitä koulun joulunassa lasketa. Plus sitten noita joulupäiviä sun muita, mutta nyt näet seuraavaksi mitä me syötiin. Hyvää olla kukkuu. Noniin, terve taas. Nyt on syöty sitten alkupalaa ja nyt meni laatikotuuniin ja kinkkua syödään ja sitten rosollia ja muuta. Mun äiti käyttää nyt noita meidän koiria vähän tuossa ulkona ja sitten mulla ja Fannilla on tietysti vähän niitä esityksiä, koska se on ollut meillä perinteinen aina, että meillä on niinku tietovisaa ja sitten mä ja Fanni kehitellään joko joulusuomisia sketsihahmoja, esitetään niitä. Mä en niitä varmaan tähän videoon ota, koska en varmaan halua, mutta no katsotaan, no mä en ole ihan varma, voi ehkä tulla jotain, mutta
en lupaa vielä. Kuva vähän nyt laatikoita, kun on tuossa uudessa, niin saan teillekin vähän veden kielelle, joten nähdään aivan kohta. Ropelkaa sitä ja mä ajattelin, että no, mä oon jäänyt jo. Mä ajattelin, että ja tietysti minä fani sitten syötiin salaattiin tarkoitetut rypälöt ihan silleen pelkälteen, että sinne meni sitten ne salaattitarvikkeet. No niin, tässä ollaan mun mummun makkarissa ja tämmönen pieni lepohetki meneillään. Heitin ihan pitkäkseen tähän ja kohta alkaa esitykset. Täällä on meillä kaikki esitysvaatteet valmiina jo ja kaikki tietomenetysymykset ja muut on ihan valmiina jo sitten illan esityksiä varten. Meillä on molemmille siis neljä sketsiä, mä oon yhdessä 8. On sitten niitä. Eipä enempää. No huijataan hetki ja sitten palataan asiaan vaikka sitten kun ollaan tuossa lähdössä esittäen esimerkiksi ketsähommoita. Nähdään vaikka sitten pääruokapöytä, eli laatikoita, kinkkua, rosollia, sun muuta. Ja salaattia, semmoista, että eiköhän lähdetä syömään pääruokaa. Save your reins, let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Odottelemme tässä nyt taksia. Ollaan nyt meidän mummoa vuorin talon rappukäytävässä. Ja tässä on mulla tuo mun lahjakas siehto, mutta sitä mä en teille vielä näytä, koska niitä tulee erilleen. Niin, sitten video. Ja kello on nyt jotain 9. Vähän pleikkaria ja sitten nukkuu ja uuden lähdetään sitä aamutta. Ajan sinne Lappeenrantaan päin ja sitten mennään sinne Saimaan löveksyäksi, tullaan sieltä pois ja sitten mennään siitä iskelle ja uuden vuoden viattoon. Mut kun se taksi tulee, niin nähdään vaikka sitten, mutta sinne asti vaan hei puli hei! No niin, hyvää iltaa ja nyt saavuttiin tänne kotiin jo varmaan tunti sitten, tai no ihan tunti, varmaan joku vihmeä sitten. Se oli kuulkaa kävelykeissi, kun taksissa olisi kestänyt puoli tuntia, niin me käveltiin sitten meidän mummo vähän meille kotiin, koska meidän mummo on tässä aika lähellä, niin siitä ei mikään hirveen pitkä mutta oo. Ja tosiaan mun lahjat siis jäi sinne, koska niitä ei pysynyt mitenkään kävelen tuomaan. Ja mä sain yhden semmoinen vähän isomman lahjan, mikä menee suoraan iskälle, niin sitä ei muutenkaan olisi tänne tuotu, vaikka sen olisi pystynytkin tuomaan. Mutta huomenna kun lähdetään Saimaan sen, niin äiti käy sitten aamulla hoitamassa niitä kaikkia lahjat. Niin mä veikkaan, että lahjanystelyvideo tulee sitten tossa 26. varmaan viimeistään Tapanin päivänä tubeen. Niin näette sitten senkin video. Mutta kello on nyt jotain, se on nyt 22.27 tarkalleen ottaen. Mä menen vähän pelaan pleikkaria. Ja tälleen, nyt kun tultiin kotiin, niin mä oon vaan syönyt suklaata ja kävin tossa äsken suomiksi sanottuna oikein kunnon iltaistunnolla jo. Niinku miksi mä taas puhun maailmassa jotain tommoseen, ei ketään ei voi niinku vähempää kiinnostaa, mut...